Jume, tässä taas terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Nyt ollaan sitten tosiaan kylvämässä, ollaan ihan puimassa tai menossa puimaan hernettä täällä. Viimeisetkin herneet täältä ulvilasta ja vähän tuumin miten mä aloitan tämän, mutta siitä niin ja tyhjä käynnillä ja käsijarru päälle ja puimakone siitä. Tuo tulee autonen, mutta toivottavasti se vähän odottaa. Sieltä vähän kierroksia ja valoja ei enää tarvita. Ja käsijarru pois päältä ja pöytä pyörimään ja lasketaan pöytää. About tuonne 15 senttiin. Sitten vaan varoin tuota salaajakantta tuossa. Tai salaajakaivoa. Ei muuta kuin tosiaan hernettä, astronautin hernettä. Mä nyt en tiedä, teinkö mä nyt sitten toisenkin herneen puintivideon tuossa ennen tätä, mutta tai edellisenä päivänä, ja koska mä kerkeen nämä julkaista, mutta uskokaa tai älkää, teen parhaani, että saan teille mahdollisimman tuoreeltaan materiaalit, mutta mulla on välillä elämässä enemmän tai vähemmän kiireitä työasioiden, kuten nämä puinnit esimerkiksi ja muita vapaa-ajan asioita, esimerkiksi power truck shows ja tällaiset ja mahdolliset firman muut kuvauskeikat ja tämmöiset, niin teen kuitenkin parhaani, että mun YouTube-videotkin on mahdollisimman tuoreeltaansa YouTubessa ja kuvat mahdollisimman hyviä, mutta aina ei siihen pysty. Esimerkiksi siinä viime videossa mä olin unohtanut tämän ääninauhurin vallan sillä lailla, että muistikortti. Että ääni on siinä varmasti paljon huonompi kuin tässä videossa, että en sillä lailla tiedä, että julkaisenko koko videota ollenkaan sitten. Mutta talon omistaja tässä ja tai tuossa päästäisikö me tuonne, no uimuri menee väärään suuntaan, mahdottaisikö me kääntymään tässä sillain, jossain bensasustikkaa tai jotain sellaista. Pitää katsella noista peileistä. Siitä. Hernettä tupaha. Meillä on nyt vähän nostettiin, katsottiin Aarehun ohjeita tähän herneen viljelyyn ja tuuli saa olla korkeampi sampossakin kuin mitä tämä taulukka näytti. 750 maksimi, niin se on nostettu 900 ja tässä on vähän huono kohta nyt lakoitaan ja nämä varjokohdat. Ihmettelen, että ei enää oikein kuulu paljon ääntä eikä tavaraa silleen, että mä uudistin lasinkin ennen kuin siirryttiin tänne pellolle, että vähän tosiaan tarttuu enemmän tuo herneen pöly, se on tällaista lasille niin kuin pahempaa kautta tarttuvampaa, että se niin kuin näkyvyys on huonompi tällä herneen puimissa kuin nuo muut pölyt, mitä mä tiedän, ja tämä taas sitten vähemmän aiheuttaa sitten noita lämpenemisongelmia, että ei tuonne syylärille ottaa sitten niin pahasti. Tässäkin pitää vähän varovasti mennä tuota kiviin ja ei mene pöytäkierrohon palla. Ennemmin vähän jättää siihen jopa hermettä, jos näyttää sellaiselta. Tää on tällainen hehtaarin pala. Mä ajattelin, että tässä olisi hyvä kuvata vielä toinen video, kun mulla nyt on joukoskin ja tällä lailla. Ja mä vähän eriksensä on kuvannut tuossa matskua tuolta edelliseltä pellolta tuossa tänäänkin jo kyllä. Että kamera on ollut vähän tuossa pihalla ja sillä lailla saatu vähän eri kuvakulmiakin. Mutta tosiaan tällainen soppeli hehtaarin
pikkupala, vähän tällainen monihyvääni ja tällainen, niin tuumahan, että tässä on hyvä ja mukava kuvata videota. Ja nyt vedetään ihan tällainen aukaasukierros. Mä en tiedä, kuinka pitkä mä tästä teen, mutta tulo, minkälainen tulo, sen mä itse päätän omissa videoissa vasta sitten siinä, usein siinä editointipöydällä. Tietokoneella sitten tulee se päätös tehtyä vasta. Joskus toki sitten, jos on jotain muita syitä, ettei aika riitä, kautta ei akkua ottaa jotain, niin muistikortilla tilanteena tai mitä ikinä, niin sitten on asia eri, että sitten sen periaatteessa jo meikäläisessä kiinni tai sillä lailla, niin sitten se kaivo tossa, no ei oo, pitää vähän varoa. Törkätä kaivohon. Menisiköhän se siitä jo. Itse asiassa tässä kahdella pääsee hyvin menemään. Mennään sinne nurkalle päin. Ei vaan sitten tuo pelostaa, että toi. Ui, kun luistaa vielä lisää sinne. Saan silppuri, ettei silppuri vaan osu mihinkään, niin se aina vähän pelottaa, kun ei sinne ihan näe sinne niinku ihan taakse. Mutta joo, tosiaan sadosta en osaa sanoa tästä nyt. Nämähän kuivataan sinne 15 asteen, ei kun 15 kosteusprosenttiin pikkasen alle. Ja voi olla pikkasen alle, mutta 15 riittäisi. Mä aarehun siinä ohjeet oli se 15. Ja mä en muista, mitä siinä oli niin kuivaushommissa nyt niin sillä lailla niin hirveästi, kun iskä hoitaa muutenkin nuo kuivaukset pitkälti. Niin pitää taas vähän varoa, ettei meillä on nuo pitkät nuo jakajat. Niin saisi olla ne lyhyet versiot sitten kyllä, mutta ei ole saatavilla moisia, niin sillä, että jos jollain löytyy tähän Sampoon niitä lyhyitä jakajia, niin voisimme olla halukkaita. Meidän tämän Sampoon malli on tosiaan 2045 ja tää on 2000 vuosimallin kone. Nyt tuolta tulee tavara tuolta Persiistä, niin ei oteta sitä tuonne ojaan kautta. Joo. Tää on paljon tossa päikkiä. Varmaan siitä pöytä taas pyörimään ja mennä. Kohta on ensimmäinen rinki taputeltu. Se on yleensä aina se niinku vaikea ja haastavi ja yhtä aikaa myös mukavin. Mä tykkään jotenkin näistä niinku haastavista asioista, niinku haastavista koneasioista, näin tääkään niinku haastava, mutta niinku sillä jos vertaa niinku tuolla tai vain edestakaasia joo. Toki sekin on sillä lailla kiva, kun kaikki toimii ja silleen on niinku mukava ajaa, kun on niinku helppoakin. Et sekin on kyllä. Mä tykkään kaiken. Mutta tykkään kyllä isosti hommasta. Ja muutenkin oppinut sillä lailla elämässä enemmän, että pitää ottaa asioita avoimemmin vastaan, jos näin voi sanoa. Ja sillä lailla, että niinku voittaa olla ei pakosti innostunut asioista, mutta ajatella ne sillä lailla, että tää voi olla kivaa ja sillä lailla, että niinku, ettei ole heti silleen, ei kuulosta, ei vaikuta, ei näytä. Ei ole sellainen, että ei voisi olla mun juttu, vaan niin vähän silleen avoimin mielin, että entäs jos mä tykkäänkin siitä asiasta ja tehdä ja sillä lailla näin, että vaikka just joku harrastus, että joku vaikka golfaaminen, ratsastus, minä tällaisia, mitkä ei pakosti nyt ole toki muutenkaan, eikä nyt tarvitsekaan olla niin kaikkien juttu, mutta periaatteessa niin kuin ei ajatella heti ennakkoluuloisesti jotain muuta tai tälleen.
suositeltavaa on, koska siis voi mennä paljon hyviä asioita elämässä hukkaan, jos ei ota avoimin mielin asioita vastaan. Ihan tähänkin niin ei tarvitse tuoda, vaikka tuo nyt voi käyttää tuolta, tässä on aika leviä, iso hyvä liittymä ja tuolla tietäkin voi käyttää hyödyksi, mutta jos... Ja otetaankin kyllä. Mutta niin. Ei silti tuo vähän niin kuin lisää tilaa. Tuo on hyvä, kun tuossa tuo numero 94, niin... Se on hyvä numero, se on hyvä numero. Sinne pitää muuten katsoa vähän, ettei sieltä tieltä, mutta sitten näin tuntuu silppuri vähän menee sinne. Tien puolelle periaatteessa voisi sanoa, mutta ainakin siihen ojan päälle. Ai niin, mä lähdin muuten kiertää näin päin. Tuolle nyt vahinko, ei ollut tarkoitus muuten lähtien noin päin puimaan. Se on kun aivopieru tuli. Mitä siellä nyt on mitään takana? Vähän epäilee aina silleen. No joo, siinä meinas käydä sellanen. Mitäs pienistä? Onhan meitä. Jou, jakkuu. Se oli lopettanut välillä kuvaamisen se siinä, niin tuota. Täysin muista, mihinkä mä nyt jäin, mutta niin joo, tosta, että jos mä laitan vähän jotain videoklippejä tähän ja edelliseenkin videoon, että tästä puinnista, mitä kaikkia kommelluksia tässä nyt on ollut, muun muassa eilen vähän tukoshommaa ja tällaista, niin, että jos mä laitan vähän klippiä tähän videoon, mutta mä en varmaanpaa äänien kanssa, mutta aika hyvin saa mennä pyöriästi. Toisen puolen jakajasta meni vähän ohi, että siihen vähän jäi kulmalle. No, mä otan myöhemmin ne. Jää niin kurjasti tuohon tien vieressä vielä ja kaikkia, että ei nyt jätetä sitä niin. Mutta joo, fasaania on löytynyt muutamia pellosta ja jäniskin on ollut ja tää on hyvä tällainen suoja ollut eläimille ja nyt kun tää puidaan, niin varmasti tulee paljon olemaan niin kuin sillä lailla eläimiä, vaikka tää nyt hirveitä tosi pienet on itse asiassa puintitappio, tää Sampo pui kyllä yllättävän hyvin tämän. Varmaan enimmän tappiot mitä tulee, niin ne on tässä pöydällä, kun niitä vähän singahtelee noita herneitä tuonne johonkin, niin isoimmat tappiot taitaa tulla siinä ja ne ei ole suuria voi sanoa. Mutta sepelkyykkyä ja just fasaania ja kaikkea tämmöistä tulee varmaan tänne ruokailemaan sitten, niin. Tai kyykkyjä ylipäätänsä, niin vissiin tuo kyykkyn metsästys on käsittääkseni ainakin jo alkanut ja näin, niin voi sitten kaveri tulla, joka metästää, niin maanomistajan luvallahan saa tulla, vaikkei kyseisen alueen tai niin kuin ei kuulu kyseisen alueen metsästysseuraan, niin maanomistajan luvalla voi tulla vaikka mistä metsästämään. Itsellä kun tosiaan ei ole korttia eikä lupia eikä aseita, niin ainakaan toistaiseksi. Kyllä se kiinnostaisi sillä lailla ja näin, mutta ei vissiin ihan vielä tarpeeksi ja sillä lailla kun ei ole vieläkään lähtenyt niiden mukaan siihen hommaan, mutta mä veikkaan, että kyllä mä jossain elämänvaiheessa sitten siihen enemmän lähden. Ja ottaa vähän alempaa, se on 10 sentin niin kuin tuo korkeus, mutta pitää vaan olla valppaana, ettei tule sitten maata. Ja sillä lailla siinä eilenkin vähän kävin diskaus, yritti ottaa varmaan vähän liian alhaalta ja se meni tukkoon ja meni oikein huolella tukkoon kyllä, että mutta oli kyllä tosi hyvä, kiitoksia vaan naapurille, saatiin sieltä avantia ja siihen sitten parrulla sillä työnnettiin puitikelaa. Tässä ei ole takaisinpyöritys juttua, olisi kyllä hyvä jos olisi.
seuraavassa uimurissa saisi ollakin vaikka tuo puintikelankin takaisin pyöritys, että pöydän takaisin pyöritysompelihan tässä vissiin on ja näin, mutta sekään ei toimi ja se on kyllä mun mielestä paljon turhempi homma, että se nyt on paljon helpompi vapauttaa tuo rumpu esimerkiksi tuossa ja tälleen. Mutta se takaisin pyöritysompeli, mikä tässä on, niin käsittääkseni se ei pyörittäisi tuota kelaa ja tälleen. Joo. Keskellä tuloa tuossa sitten, niin otetaan rinnalta tyhjöltä ja varmaan se ei, joo. No en tiedä. Voi nyt, tässä on tosi hyvä kasvusta. Kerkesi tottua niin pitkälti tuolla huonoon kasvusta, kun ei ole paljon siinä, niin sit on yhtäkkiä, että wow, onkin kova kasvusta. Päistettä.
tää on kyllä mukavaa hommaa. En tiedä mikä tässä on niinku, että on kun tää on niinku itelle kaikista niinku mukavin. Tää on niinku, tää on niinku sopivaa tällaista niinku, vaatii kaikkea tekemistä, paljon pitää niinku silleen vahtia kaikkia säätöjä ja kaikkia ja tälleen olla hereillä ja näin. Ehkä ne on niitä asioita, mitkä mua jotenkin tässä, minkä takia mä tykkään tästä. Ja sitten tää on kuitenkin, ajatellaan, että sadon korjuuna ja silleen, että niinku, tää on tätä periaatteessa viimeistä vaihetta, että nyt otetaan sitä satoa talteen, mitä me ollaan kasvatettu tässä satokauden aikana ja tälleen. Ja se on näitä asioita vähän, minkä takia mä tästä niinku tykkään. Ja sitten taas periaatteessa samoilla systeemeillä kylvö taas on mun niinku toinen lemppari, että siinä sitten laitetaan. Laitetaan se sato periaatteessa kasvamaan ja sillä lailla, ja sekin on jonkin verran niinku tavallaan silleen työlästä kautta semmoista, niin en mä tiedä. Mä tykkään sitä vaikeista asioista. Elämän vaikeudet otetaan elämän iloina. Mutta tota, silleen mä oman outo. Noin! Sitten ollaan tää lopussa. Hyvin loppua kohti mennään, ja jos satutte huomaamahan niin kuin edellisestä otoksesta niin sanotusti, niin täällä on vähän tuuli tullut enemmän niin kuin tänne päin tuolla toisella. Se tuli niin kuin sivulle ja näin, niin se ei niin paljon tullut pölyä tuohon lasille ja sillä lailla, mutta nyt on kyllä lasille enemmän tullut pölyä ja ei enää näe niin hyvin. Mutta tota, kyllä tää hernesatoonkin, vaikka ei meillä ikinä ollut hernestä, niin mä veikkaan, että kyllä tää kuivuus tästäkin söi satoa jonkin verran, mutta ei niin pahasti vissiin kuin härkäpapuun ottaa tuollainen kuivuus ja kuumuus. Että ei tää herne ei ota sitä niin pahana sitten kuitenkaan. Ja ohrakin ottaa ehkä pahemmin, en osaa jo sanoa toki. Ei ole sillainia kokemusta, mutta ei tästä nyt aivan hirveästi sillä lailla tullut, että se ensimmäinen säiliöllinen, mitä tyhjättiin, niin sehän oli jonkin verrankin vajaa, että olisi päässyt kolmannenkin ringiin, ja yksi säiliöllinen tuossa oli aika täynnä, mä vedin kolme kohan ringin, ei kun enemmänkin, koska mä vedin tuonkin puolen, ja nyt olisi kohta kolmas tyhjäys, että ei tätä nyt aivan hirviästi tästäkään pellosta on tullut, mutta se otetaan mitä annetaan, että eihän me maanviljelijät niinku säälle mitään mahdeta, että totta kai voi koittaa jotain biostimulantteja ja tällaisia laittaa ja käyttää, mutta ei nekään sitä säätä sillä lailla muuta, että ne vaan vähän parantaa. No siihen vähän jäi hernettä, tähän ne jää muutenkin tuohon oikealle vähän, niin tähän ne sitten lopuksi käydään sieltä kulmaltakin hakemassa sen, mutta ne lisää tosiaan sitten herneen stressin kestoa kautta sillä lailla, että vilja ja muutenkin kasveja sillä lailla, että ne kestäis vähän paremmin niitä huonoja oloja, mutta niin ei nekään mitään taikuutta ole, että kun on kuivaa, niin on kuivaa, kun on märkää, niin on märkää ihille. Sen mukaan mennään. Tänään mahtuu jo kaikki loput tähän säiliöhön sitten kyllä. Tää on ehkä jopa sillä lailla, että näkyy siihenkin, kuinka paljon säiliöt on tavaraa. Nyt meni muuten välillä pilvehän. Pilvehän vallan enemmän. Kyllä pölyää kyllä hyvin, että kuivaa on sikäli. Puintikosteus on ollut nyt sitä 16-17. No eilen oli jotain sellaista, että en tiedä paljon tänään on ollut, mutta ei oo viety kärryjä vielä pois. No on nuo kärryt, sitten ne toiset kärryt on siellä täynnä, että otettiin näihin välillä lennosta ja sitten välillä toisiin. Niin joo, no niistä toisista kärrystä en tiedä, onko mitään näkynyt, niin riippuu, jos mä oon laittanut niitä videoita, mitä mä kuvaannut ensiksi. Mä oon kuvannut, kun me ollaan oltu vielä puhelimessa yskenkaan, niin mä oon kuvannut Snapin kameralla ja sitten mä oon niitä tallentanut muistoihin ja kameran rullaan, ja mulla on julkinen se Snapin profiili, että sitä voi seurata, mutta en hyväksy kavereihin ja
ja sitten siitä mä oon laittanut Instagram-storiin ne, että joo, välillä tulee enemmän Instagramia välillä, tai niinku, että kummassakin periaatteessa kannattaa seurata, mutta etenkin Instagramissa suosittelen kyllä seuraamaan meikäläistä, että ja Instagramissa löytyy nimellä MRMovex. Tässä jäi sitten johonkin tuota sen niinku vasemmalle puolelle oli jäänyt tässä jossain kohtaa. Missä kohtaa se oli? Mä oon varmaan ajanut, tuntuu, että onhan mä ajanut joo. Mä löydän, täällä mitään on. Täällä päässäkin oli se joku. Joo, tuossa oli tuo. Miska ajanut melkein kärryllä päältä. Sieltä loputkin kyytiin. No, nyt olisi kaikki herneet sitten puitu. Koitetaan tuota pöytää vähän hakata tuota pohjaa vasten periaatteessa tolleen topparia. Topparia vasten. En mä nyt kerinytkään sitten. Se on melkein kello 5 ja 6 menee, tai suljetaan ovet sieltä tapahtumassa. Et en mä sinne Overbrook Showhun tänään nyt kerinytkään perjantaina, mutta kerkeänpä saada sitten näitä videoita teille paremmin. Ja näin, mutta mä vaan oon vähän niin kuin puhunut, että mä perjantainakin sinne menisin, mutta en mä nyt kerinyt. Täytyy vähän laittaa snappia IG-storyynkin, että valitettavasti mä nyt en kerinytkään, että lauantaina mua voi moikata siellä sitten. Pois päältä ja voidaan vähän koittaa pyöräyttää tuota torvea vielä tälleen tyhjä käynnillä. Eipä siellä enää mitään tullu. Ei muuta kuin kiinni sitten. Kyllähän sinne pikkasen jää säiliö, mutta ei ne nyt jäätäviä määriä oo. Isoja määriä. Se olisi herneen puitu. Mä vähän puhdistan nopeaa nuo lasit ja tiputetaan muutenkin moskia. Ja nuan! On pölyiset. Viekö tämän siihen hallille sitten vai? Ja tankata niin joo, niin mä meinasinkin, että on kyllä pöly. Häh? Joo. Pitääkö niitä tiputtaa siitä? Ui, joi, joi.
Katsotaan, meneekö toiselta puolelle paremmin. Iso keissi. No joo. Pitääkö silppurin päältäkin? Sitten vielä matka täältä pellolta kotia. Mutta tässä nyt videossa ei tapahdu enää sillä lailla mitään ihmeempiä, että muistakaa painaa peukkua, jos tykkäsitte videosta, ja tilata kanava, jos ette ole jo tilannut, ja laittaa soittokellosta siitä ilmoituksen päälle, jos kiinnostaa tietää aina, kun meikäläisen tulee uutta videota julki, ja laittakaa siitä vielä spesifisti, painakaa siitä, että kaikki ilmoitukset. Pitää vähän varoa postilaatikkoa, ettei tuo silppuri ota siihen. Mulla voi akku tähän loppua silleen aika pian, niin tätä kolmosvaihdetta ja vähän kierroksia lisää. Ei tarvitse kaasun olla ihan pohjassa, se ei paljon tee, mutta sitten täältä vaan nopeutta ja valo päälle, ajovalot. Ei muuta kuin hanat auki ja nokka kohti kotia. Kaikki herneet olis puitu tosiaan. Ja 9 hehtaaria meillä sitä oli. Pienimuotoisia ongelmia, mutta ei nyt silleen varsinaisesti herneestä johtuvia tai mitään tällaista, että no, miinuspuoli, minkä siinä nyt huomasi, että toi pöly on enemmän sellaista tummempaa ja just sellaista, että näkyvyyttä tosiaan, mutta sen mä nyt oon sanonut jo monta kertaa ja tälleen ja näin. Eikä sekään nyt oo silleen iso no big deal, mutta anyways, ja hyvin kun mä säikän, että onkohan mulla korvi varmasti kiinni. Tuollaista säikästä. Ja joo. Tavaraa, no en tiedä kuinka sitä nyt sillä lailla tuli, mutta sitä muutamat siilolliset. Sitten tuonkin voi ottaa monella tavalla, kun siilojakin on monen kokoisia ja kaikkia ja näin, mutta mä sanoisin itse, että sitä tuli vähän huonosti. Mutta se ei tarkoita sitä, että ei sinne varsinaisesti meistä juomotettaisi sillä lailla just siitä, että no, tämä vuosi oli vähän tällainen kuiva ja kuuma. Että vaikka joissain paikoissa on satanut vielä vähemmän, niin ei se täälläkään niin kuin hyvin satanut. Että odotan, tuossa tulee parit motoristit ja tällainen, että se ei nuo vilikut toimi, niin pitää paljon katsoa peileistä aina ja muutenkin tälleen menöön. Mitä ne voi näyttää, on vilkuttaa aivan jarrua sitten. Jarruvolkimella sitten vaan. Ei muuta kuin asfaltille. Kohti Uittolaa. Tosiaan tankkaamaan ja siitä sitten vähän rasvata ja saa naapuri mennä sitten puimaan ohraa ja mä saan mennä editoimaan tätä ja sitten toista herneen puintivideota. Sellaista on seuraavaksi luossa. En tiedä mitä me seuraavaksi puidaan, varmaan kauraa. Että nuo ohrat, mitä meillä on, noi loput, niin ne nyt ei ole vielä oikein niin valmiita. Et varmaan seuraavaksi sitten kauran kimppuun. Sitä meillä on jaurilla ja
lähellä ne valla. Hetkinen, onko jauri? Ei jaurilla taida ollakaan kauraa. Joo, eikä olekaan. Meillä on kauraa on tota, lähellä ne valla jonkin verran ja sitten se perän pelto, se 10,5 hehtaaria apolttiarallaan. Niin ne on meillä kauraa. Meillä on joku kauraa sitten joku 15 hehtaaria vaan nyt sitten, että se tuo 9 hehtaaria hernettä ja aika lailla no, loput onkin ohraa, eikö sitä kauraa ole enempää mennä. Ei, mutta sitten nyt laitettiinkin niinku normia vähemmän, että korvattiin sitä enemmän ohralla ja tosiaan toi herne, niin sekin vei periaatteessa kauralta sitten moottoripyörä menee siellä ohitse meidän vaan. Ohitse. Joku moottoripyöräilijä osaa kyllä ajaa niin tosi varovasti ja silleen. Ja tuntuu, että joku taas kaahaa aivan perkuleesti, mutta mun on niin silleen paha sanoa, kun mulla ei ole moottoripyörää. Että se voi olla, että kun on moottoripyörää ja näin, että se tulee niin kaikille vähän semmoinen, että pitää ajaa lujaa ja hulluna. Ja puhata omaa henkeänsä ja kaikkea. En mä tiedä, kun mulla ei oo ollut moottoripyörää. Että no mopo on ollut Kilera SMT 05-vuotimalli. Kulkikohan se joku 65. Mun aikana. Ja näin, mutta. Kuviin näihin tunneliin, missä voisi alkaa kiittää ja kuittaa tämän videon osalta. Me aletaan olemaan tutuilla seuduilla. Tekin tunnistatte, että tässä on tämä meidän toinen tontti, meidän tota, jokirantapellot, meidän kuivaa ja sitten nämä kesantopellokkaat ja nämä tämmöiset, missä naapuri ottaa sitten rehut ja tästä kun käännetään nyt tuonne vasemmalle, niin mennään kotiin. Joo, tosiaan näihin kuviin näihin tunnelmiin kiittää ja kuittaa tämän videon osalta. Kiitoksia kun katsoitte tämän videon ja tervetuloa myös katselemaan meikäläisen muita videoita näihin kuviin tunnelmiin. Moikka moi moi moi. Piu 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 piu.